Hyvää maaliskuun alkua Squashliiton etätoimistolta. Joka tapauksessa V-login aika ja kevät näyttää menevän kovempaa, mitä ihmisen pää menee ja se on varmasti ihan hyvä asia, ainakin jossain mielessä. Ajattelin puhua tänään asiasta, jota on ainakin vähintään sivunnut aikaisemmissa V-logeissa, eli seurojen juniorityöstä. Ja se fakta on tällä hetkellä se, jonka varmaan aikaisemminkin maininnut niille, jotka on V-logia kuunnellut, niin se, että meidän juniorimäärät seuroissa on vähentynyt ja seuran ohjatussa toiminnassa. Me ei olla tämän asian kanssa yksin, sitä kuulee myös muista lajeista. Esimerkiksi etenkin tuolla maakunnissa pääkaupunkiseudun ulkopuolella, niin siellä on kuulemma vaikeaa saada yhdestä ikäluokasta joukkueellinen, esimerkiksi nyt vaikka jääkienkopelaajia, mikä kuulostaa tosi oudolta, mutta näin se kuulemma vaan on. Futis on kuulemma ainoa, tai sanotaan, että pystyy parhaiten siihen. Mutta sitten muut lajit on enemmän tai vähemmän pulassa ja tosiaan ikäluokat pienenee ja kilpailu siitä lasten ajasta eri lajien välillä kasvaa koko ajan. No, me ei saada jäädä tulemaan makaamaan ja lamaantua. Meidän pitää pystyä löytämään niitä keinoja, millä me saadaan lapsia kokeilemaan squashia ja saadaan ne jäämään sinne seuran ohjattuihin harjoituksiin aikaisempaa paremmin. Liitossa mietitään tätä, jos ei päivittäin, niin lähes, että miten me voitaisiin auttaa seuroja heidän hommassaan. Yksi, mikä ollaan nyt tehty tänä keväänä, niin on semmoinen squash-pelaajan vihko. Osa varmaan kuullutkin jo siitä. Mä oon ollut junioriseuroihin yhteydessä ja pyytänyt heiltä, että tilaisivat meiltä sitä vihkoa omiin tarpeisiinsa sen verran, kun on tällä hetkellä tarve. Ja tämä vihko on tosiaan semmoinen, jossa on 4 eri tasoa. Se sisältää erilaisia taitotestejä, ketteryystestejä, fysiikkatestejä ja toimii seuravalmentajalle tämmöisenä apuvälineenä. Samalla seuravalmentaja pystyy sitten ehkä paremmin, sanotaanko, että se toivottavasti auttaa seuravalmentajia siinä taidon opettamisessa ja siinä rohkaisussa, että sitä taitoa pitää, taitoa, ketteryyttä, fysiikkaa pitää harjoitella myös omalla ajalla, että se, että kerran viikossa käy treeneissä, niin se ei oikein tunnu riittävää, vaikka se varmasti esimerkiksi on tuolla alle 10-vuotiailla, niin se on vielä ihan ok, etenkin jos ja kun on myös muita harrastuksia. Tosiaan tämä vihko toivottavasti saadaan mahdollisimman laajasti leviämään meidän junioriseuroihin ja sille, että sitä myös käytetään. Ja tarkoituksena se, että meillä olisi, näin liiton näkökulmasta, koska meidän kuitenkin kilpaskuos ja huippuskuos on yksi 3 meidän strategian peruspilarista, niin me saataisiin tavallaan valmiimpia pelaajia sinne siinä vaiheessa, kun se harjoitteleminen alkaa. Ja ehkä yksi semmoinen positiivinen merkki, mikä tässä on, niin on sellainen, että me pitkästä aikaa nyt tänä keväänä saadaan alle 15-vuotiaiden joukkue-EM-kisoihin joukkue lähetettyä. Eli siellä on 3 poikaa, 2 tyttöä lähdössä reissuun. Ja se on ihan hyvinkin kilpailukykyinen joukkue tällä kertaa. En tiedä, ehkä, sanotaanko, että en sano mitään tuloksista, eikä me oikeastaan asetetakaan alle 15-vuotiaille mitään tulostavoitteita, mutta sanotaan, että kyllä mä jotenkin näkisin, että meillä on jonkunlaiset mahdollisuudet siellä sijoittua kohtuullisesti ja sijoittuu esimerkiksi paremmin kuin mitä viimeksi sijoituttiin, kun 15-vuotiaiden joukkue EM-kisoihin lähti. Siitä on muutama vuosi. Samaan aikaan, kun mietitään sitä pelaajapolkua sieltä ruohonjuuritasolta sinne ylöspäin, niin meidän pitää tosiaan tai meillä on kyllä selkeä kuva siitä, että mitä pitäisi missäkin vaiheessa tehdä, jotta se mahdollisuus tulla hyväksi pelaajaksi säilyisi. Ja siinä on oikeastaan pari vaihetta. Siinä on
oikeastaan siinä on vähän enemmänkin vaihetta. Mä sanon 3 vaihetta tässä nyt. Ennen sitä aikuisuutta, siihen asti kun junioreista lähdetään pois. Ihan alussa, todennäköisesti siellä alle 10-vuotiaana, miksei vähän jälkeenkin, se pystyy aloittamaan. Mä itse aloitin 13-vuotiaana pelaamaan. Ja ihan siellä alussa, niin sen täytyy olla hauskaa. Ja täytyy olla monipuolista. Täytyy siitä huolimatta opettaa niitä perustaitoja, miten mailasta pidetään kiinni, miten se swingi lähtee, minkälaisia ne perusasiat pitää saada kuntoon. Sitten kun tullaan tuonne yläkouluvaiheeseen 7-9, niin siinä vaiheessa aletaan opettelemaan sitä harjoittelemista. Eli meidän semmoinen peukalosääntö on siinä vaiheessa, että joka 6 kuukausi tulisi 1 harjoitus lisää viikkoa. Eli jos on vaikka 4 kertaa viikossa harjoitukset, kun lapsi menee 7-luokalle, niin sitten kun menee lukioon, niin niitä olisi lähemmäs 10 kertaa viikossa jonkunlainen SQUAS-harjoitus olemassa. Siinä vaiheessa, kun tullaan sitten niin kuin lukio- tai toisen asteen ympäristöön, niin sitten se hyppäys ei tule niin suurena, kun aletaankin harjoittelemaan oikeasti 2 kertaa päivässä. Jees. Toivottavasti Vihko löytää jokaisen junioriseuraa, jokaiselle juniorille sitä käytetään hyvin hyväkseen. Toivottavasti me saadaan valmentajat käyttämään sitä Vihkoa ja me saadaan koulutettua edelleen valmentajia paremmaksi ja innostavammaksi, etenkin sinne ruohonjuuritasolle, kun lapset tulee sinne, niin valmentaja on täysin avainasemassa siinä vaiheessa. Miten valmentaja pystyy kannustamaan, miten hän ottaa vastaan juniori, onko se hauskaa siinä vaiheessa. SQUAS ei missään nimessä ole tällä hetkellä vaikea laji, kun on oikeat välineet. Meidän tuotteessa ei ole mitään vikaa, se on erittäin hauskaa lasten mielestä, tämä on empiirisesti tutkittu juttu muutamillakin foorumeilla. Ja sitten se hauskuus vaan jollain tavalla muuttaa muotoonsa, mitä vanhemmaksi pelaaja tulee. Eli pitää oppia rakastamaan niitä pieniä yksityiskohtia siinä pelissä, siinä omassa tekniikassa. Ja sitä kautta, kun niitä oppii, niin se on se hauska juttu sitten. Tämä oikeastaan tästä V-logista. Se, mitä tämän kevään aikana tullaan myös tekemään, niin mä oon ollut nyt tällä hetkellä meidän suurimpiin seuroihin yhteydessä ja on alkanut sopimaan tämmöisiä sparrauspalvereita. Eli käydään tietysti vähän meidän strategiaa läpi ja sitten katsotaan jokaisen seuran kohdalta, että mitkä ne on ne haasteet, mitkä on ne kipupisteet. Yksi kipupiste on ehdottomasti se jäsenmäärä, juniorijäsenmäärä, niin miten me pystyttäisiin sitä parantamaan ja toivottavasti me saadaan tällä sitten meidän jäsenmäärän nousuun tästä tämän vuoden aikana. Ei muuta, nähdään hallilla, nähdään kentillä ja kuukauden päästä lisää. Moikka!